Joka päivä, joka puolella Suomea syntyy uusia ideoita ja tekoja, jotka luovat työtä ja hyvinvointia. Saavutettavuus, hyvä elinympäristö, hyvinvointi, osaaminen ja kasvu ovat alueiden menestymisen perusta. Kun suomalainen osaaminen kohtaa pääoman tavalla, joka synnyttää maailmanmarkkinoita kiinnostavia tuotteita, syntyy kasvua. Mutta kasvu ei synny itsestään. Siksi kasvun välineet tuodaan nyt lähemmäksi tekeviä käsiä jokaiseen maakuntaan. Uudet maakunnat vastaavat yritysten ja työnhakijoiden palveluista. Työ, osaaminen ja tekijät löytävät toisensa aiempaa paremmin koko Suomessa. Maakunta kilpailuttaa parhaat kumppanit, joiden palveluista työnhakijat ja yritykset valitsevat tarvitsemansa tuen. Jatkossa näitä julkisia palveluita tuottavat ensisijaisesti yritykset ja kolmas sektori. Suomalaisyritysten kasvua vauhdittaa uudistunut viennin edistäjien verkosto. Se rohkaisee entistä useampia yrityksiä maailmalle. Jokainen alue kehittää oman menestysreseptinsä omien vahvuuksiensa pohjalta. Menestys vaatii avointa ja tehokasta yhteistyötä. Uusi maakunta on täysin uudenlainen ja itsenäinen toimija. Se on kaupunkien ja kuntien tärkeä kumppani alueen elinvoiman ja kilpailukyvyn kehittämisessä. Me luomme yhdessä kasvua ja hyvinvointia koko Suomeen.